kulmasoutu käsipainolla. Yksi parhaista leveän selkälihaksen kehittäjistä ja vahvistajista. Moni golfari miettii, miksi salilla on järkevä tehdä kulmasoutua. Ja jos me mietitään swingin anatomiaa, niin backswingissa leveän selkälihaksen rooli on swingin hallinnan ja kontrollin kannalta on erittäin tärkeä. Näin me saadaan kädet ja hartiat pysymään rentona ja sitä kautta mailan päähän nopeutta ja hallittavuutta. Katsotaan kulmasoudun tekniset yksityiskohdat. Yleensä kulmasoutu nähdään tehtävän näin. Ja me tehdään se tänään eri tavalla. Saadaan parempi tuki tuonne lantioseudulle ja pannaankin jalat tänne vierekkäin. Tekevän puolen käden jalka voi olla hieman taaempana kuin se etujalka, jotta meillä on tilaa tehdä se liike täällä. Yleiset virheet on, että se liike tapahtuu täällä liian edessä, jolloin me vahvistetaan vain vähän ojentajaa. Eli nojaaminen tähän. Katsotaan, että lantio on suora suhteessa lattiaan. Katse on teon liikkeen aikana eteenpäin. Käsipaino, se voi olla kotona ihan mikä tahansa paino, vaikka ämpäri, johon laitetaan kesämökillä vettä. Täältä otetaan paino kiinni, annetaan sen roikkua kevyesti täällä, pidetään tiukka kore, selkä suorana, katse hieman eteenpäin ja tämän jälkeen mietit vain kyynärpään kautta liikettä. Ikään kuin näin. Ja täältä me saadaan sitten tämä leveä selkälihas aktiivisesti töihin, eli kyynärpää tiukasti ylös taakse. Paino voi osua kevyesti jopa reiteen. Näin. Näin me saadaan leveä selkälihas töihin.